Minun nimeni on Seppo Dahlgren, toimin WSP Suomen toimitusjohtajana ja me WSP:llä toteutetaan uusiutuvien energiahankkeita alusta loppuun avoimet käteen periaatteella. Me olemme yksi suurimmista toteuttajista alalla ja meillä onkin tällä hetkellä hankkeita noin 1500 megawatin edestä kehityksessä. Tuulivoiman kehittyminen Suomessa on ollut varsin vauhdikasta. Sitä on tullut aika paljon lisää viime vuosina ja seuraavana vuosina vauhti tulee olemaan vähintäänkin yhtä kova. Näkisin, että tuuli- ja aurinkovoiman tärkeys on erittäin suuri, kun puhutaan vihreästä siirtymästä ja tulevaisuuden energiaratkaisusta, joka myös on tärkeää meille teollisille investoinneille Suomessa. Kaveri auttaa meitä hallitsemaan meidän tuulipuistoja. Kaveri on meidän oikea käsi Suomen operatiivisessa toiminnassa tässä huoltojen ja ylläpidon osalta. Näkisin, että kaikista parasta yhteistyössä on avoin ja ystävällinen kommunikointi ja Kaveri tarjoaa parhaan osaamisen tällä osa-alueella meidän toiminnossa Suomessa. Suosittelen Kaverion ja sen takia, koska heidän osaamisensa ja 24/7 palvelu on erittäin tärkeää meille ja myöskin meidän puistojen lopullisille omistajille. Näkisin, että meidän yhteistyö tulee jatkumaan Kaverionin kanssa ja seuraavaksi meillä onkin jo meidän Karakan 25 voimalan tuulipuisto Oulaisissa tulossa tuotantoon ensi vuoden lopulla ja siinä Kaverin on meidän yhteistyökumppani.